Si te dico la firma, yo caballo ya muy sede. Tota tässä tuli niinku pieni mieleeni sellainen ajatus, että miten te olette alkanut kuuntelee sitä Happoradioa? Voi vittu, miten masentava kysymys. Halo! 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 Nopeasti sinne. Eli mä näin 2006 Voiselta. Voice oli alkanut toimimaan silloin. Hän ihan Aki Tykin haastattelun ja mä ajattelin... Onko heti haukotut? Mä ajattelin silloin, että ai että kun on niin hauska mies siinä, että tekeekö hän näissä hyvää musaa. No ei hän ne tee. Niin hän ne sitten tee kuitenkaan. No ei sit tota... Mä samana päivänä tajusin, kun tuli telkkarista vuosipäivälevyn mainos, että että hei, että Tavikset on noitten biisi. Ja mä olin kuullut Tanssin biisin, mun mielestä Tanssi oli ihan mielettömän hyvä kappale. Ja siitä se sitten jotenkin lähti, että mä kävin ostaa Keuruun S-Marketissa mökillä vuosipäivälevyn. Ja mä tajusin sit syksyllä, että mä kuuntelin sitä ihan kauheasti ja sit se menikin yli ja yveriksi tää touhu siinä vaiheessa. Aika pitkälti. Sit mulla kävi vielä silleen, että mä olin silloin 13, kun mä alkanut kuuntelemaan Happoradioa. Mä aina halusin hirveästi keikoille, mun porukoita aina lupasin, että ne vie mut Happoradiolle. Ja silloin ainakaan ollut melkein yhtään keikkoa alaikäisille. Ja kun en mä sit vaan päässyt. Mut sit kun mä menin ammattikouluun, niin Laurea järjesti semmosen jonkun jutun. Ja Happoradio esiintyi siellä 2008. Ja mä pääsin näkemään hekaa kertaa Happoradion. Mä olin sieltä suurin piirtein yksin. Ja se on ollut kyllä mun elämäni ehkä paras keikka. Ja sit Happoradio vielä jäänyt, kun sieltä on tutustunut kavereihin ja kaikkeen muuta. Se on niinku aivan mielettömän iso asia ollut elämässä. Ja mun tarinani on vähän erilainen. 2009 oli kesäloma. Mulla ei ollut kesätöitä siinä kesänä. Ja mä olin silloin mun yhden kaverilla, vietin aika paljon aikaa. Ja sit yksi päivä mietittiin vaan silleen, että no et vitsi kun on tylsää, että mitäs tekis? No mutta Tampereillahan noi Tammerfestit, että ketäs siellä on esiintymässä? Stella, joo, no silloin pari ihan hyvää biisiä. Happoradio, mikä toi on? Ai niin se on jolloin Singstarilla ne pari biisiä. Et se on Che Guevara, joo. Ja mennään ihan läpällä sinne. Se ei tainnut maksaa kuin joku tyyliin 10 €. Ja jos äiti katot tätä, niin älä suutu, mutta mä lähdin sieltä sinne äitiltä salaa, kun se ei tykännyt, kun mä kävin hirveästi keikoilla. Mentiin, sit me askarreltiin oikein semmonen kylttikin, että me rakastetaan Happoradioa. Ikinä siis yksi biisi, ei kun Hirsipuu tiettiin ja Che Guevara tiettiin ja Puhis, mut mä vihasin Puhista. Ja Tavikset, mut en mä siitäkään tykännyt. Niin mentiin sit sinne sit eturivissä, ei me mitään sanoja osattu eikä mitään, mut kunhan vähän joraltiin siinä mukana. Ja sit se jotenkin oli, mä en tiedä mikä siinä on, varsinkin kun katsoo niitä, niin mikä siinä sit iski jotenkin silleen, että sit kun mä pääsin sieltä kotiin, mä latasin Lime-vireestä taisi jopa olla, niin ne kaikki levyt, ja sit mä aloin niinku popittaa niitä hirveästi. Sit viikon päästä siitä oli vanajafestarit, niin sitten mun piti leikata meidän koko pihan nurmikko, että mä sain rahaa, että mä sain lähteä sinne festareille, ja siinä oli aika hommaa. Sitten sen viikon aikana mä olin opetellut lähes kaikki biisit ulkoa ja jotenkin se kyllä lähti ihan lapasesta niin kuin heti aluksi. Enkä kyllä tiedä, että miksi. Mitäs toi jätesäkkien jo syntyi? Eli meitä oli oikeasti alun perin 6 tässä porukassa, mutta elämä vie ja ajat muuttuu ja meitä karsiutui sitten koko ajan porukasta semmosia, että on mennyt jonnekin muuttanut ja ystävyyssuhteet nyt ei koskaan kestä. Koskaan kestä? Kaikki ystävyyssuhteet ei koskaan kestä koko elämää, niin osa jää pois ja se miten meidän porukka sitten kasaantui, niin oli niin, että me alun perin jutan yhden kaverin kanssa. Tai no oikeasti vaan minä ja Jutta ihan aluksi oltiin nähty 2010.
keikoilla ja me inhottiin ihan kauheasti toisiamme. Kyllä. Se oli syvää vihaa. Se oli syvää vihaa. Ja me nähtiin monet kerrat. Ja sit mun yksi kaveri lähti katsoa Laukaalle happoradioa. Ja mä olin sanonut sille yhden sanan vaan, että älä sit mene sinne, missä on niinku Jutta. Ja sit yksi toinen, hänen kaverinsa, että et me puhu niille mitään, ne on hirveitä ihmisiä. Sit kun me mentiin sinne keikalle, niin ensimmäisenä meille tuli siihen eturiviin, että moi, oletko sinä se Jutta? Että hyvin piti tää sopimus. Niin, ja sitten siellä ystäväni oli näytellyt mun kuvaa, että tunnistatteko tämä Ankka tässä? En tunnistanut. Niin, en tunnistanut varmaan. Sulla oli musta polkkatukka siinä. Vanhaa kuvaa. Ja sit ei siinä mitään. Siellä törmäsitte ja me törmättiin sitten, tämä tapahtui joskus talvella, niin joskus 2011 sitten. Me oli siis 2010 ollaan nähty monta kertaa, mutta 2011 nähtiin Jyberfesteillä. Jutta tuli mun niskan tää ja sanoi mulle, että oot sä Ankka. Kyllä. Ja eipä siinä sit mitään kummempia. Muutama sana vaihdettiin sillä keikalla. Ja kesällä nähtiin sitten taas muutamat kerrat ja Riihimäki-rokissa sitten me mentiin istumaan mun kaveriporukan kanssa sivuun ja Jutta tunki kavereinensa sit siihen ja mä ajattelin, että voi luoja oikeesti, että menkää pois. Teemme kyllä siellä puhuttu oikein mitään. Mä en uskaltanut puhua sulle. Niin. Se on niin pelottava. Me lähdettiin yhdessä katsoa sit kumminkin koko porukalla PMMP:tä. Ja ei siinä muuta sitten. Me lähdettiin, tai tavattiin sit seuraavan kerran Ilosaari Rockissa 2011 taas. Ja Jutta sanoi mulle, että mä voin tulla eturiviin niiden viereen, jos mä haluan. Voi miten anteliasta. Sitten me siinä odotettiin Happoradion keikkaa ja sitten tää oli niinku perjantaina tää keikka. Oliko se? Ei, kun ollut lauantaina. Ja sitten Happoradio esiintyi aika aikaisin ja me sitten keikan jälkeen tiet erkanin siitä, mutta jotenkin me törmättiin vielä uudestaan ja alettiin. Missä me edes törmättiin? Te tulitte mun mielestä vastaan meitä jossain vaiheessa ja sit jäätiin istuskelemaan vähäksi aikaa, mutta sitten se meni niin, että me lähdettiin katsoa yhdessä kaikki taas sielunveljiä. Ja siihen niin istuttiin siellä ja puhuttiin porukalla, että mihin keikalla ollaan seuraavassa menossa. Karmarokkiin oltiin menossa seuraavan kerran. Mulla oli sellainen pitkäaikainen haave, että mennään Jätesäkissä keikalle. Omituiset fantasiat. Mun miehet tietää. No ei siinä niin Sitten oli Karmarokki ja mä arvasin, että noin nössötte jätesäkkejä otan mukaan sinne. Mä olin varannut koko porukalle ja ennen keikkaa. Ja Karmarokissa me askareltiin semmoset mustat jätesäkkimekot ja niihin Jesarilla semmoset tikkuukot ja lähdettiin sit viisistä ja katsomaan. Elämäni noloin päivä. Elämämme paras päivä. Lähdettiin katsoa porukalla Happoradioa ja sit taas se jäi jotenkin siihen, että me mentiin porukalla istua keikan jälkeen ja mentiin vielä katsoa My Karma yhdessä ja tintattiin koko yö sitten kimpassa ja siitähän se sitten lähtikin sitten se ajatus. Siitä se idea sitten lähti. Ja siinä me sitten syksyllä vähän tutustuttiin ja käytiin keikoilla yhdessä ja ei sen ihmeellisempi. Ja sitten me lähdettiin laivalle katsoa Happoradioa talvella ja siellä oli semmoinen tytteli kuin Minna mukana ja Minna oltiin nähty pari kertaa ihan ohi menneen ja se sanoi, että se on yksin sillä laivalla ja meitä oli meidän viiden porukka silloin, niin sanottiin, että nää tuu meidän kanssa ja sit mä juttelin Minnan kanssa tosi paljon, vaihdettiin numeroita ja mä sanoin, että voit istua meidän hytissä, ettei tarvi olla yksi ja Minna oli sit siinä meidän kanssa. Mä olin kutsunut myös Minnan meidän friendin Tessun tupareihin seuraan päin, en ollut kysynyt Tessulta kyllä mitään lupaa. Eli sitten kun oltiin laivaristeily menty, niin koko porukalla mentiin kaverille tupareihin ja sitten meitä olikin kuusi. Ja tällä kuuden porukalla sitten seilattiin menemään. Ei nyt aina ollut kaikki kuusi, mutta silleen oltiin tosi paljon yhdessä ja muuten. Mutta sitten kun vuodet kuluu ja tolleen, niin nyt meitä on sitten ollut
Happorainen keikoilla yleensä minä, Jutta ja Minna. Te käytte niin paljon keikoilla! Miten syntyi Jutta ja Ankka? Oli myrskyinen syksy vuonna 2011, kun Anna-Sofia Vepsä päätti soittaa minulle puhelimitse. Ja mitä niin, no sitten se alkoi soittaa mulle joka päivä. Varmaan 100 tekstiviestiä päivässä ja sit mun perhe ei hirveästi arvostanut, kun mä puhuin niin paljon puhelimessa ja kikatin siellä huoneessani yksikseni. Ja ei mulla ollut tapana sille muutenkaan ennemmin puhua puhelimessa, kun kaikki kaverit asut yliin naapurissani. Mutta siitä se sitten lähti, jutskaitiin ja sit me käytiin siinä muutaman yli yön keikalla, että jäätiin yöksi jonnekin. Ja oltiin silleen aika paljon sitten. Aika paljon vietettiin aikaa yhdessä ihan silleen niin kuin ennen oli nähty silleen just illan tai niin kuin ihan maksi yksi yö, niin lähdettiin vähän pidemmälle yhdessä. Ja sitten Jutta muutti Vantaalle ja Minna muutti Lohjalle. Ja koska mä asun Lohjalla, niin mä ostaa kaikki lähekkäin. Mahdollista nähdä vähän useammin. Joo, oli se vähän 250 kilsaa tänne, niin ei viittinyt ihan joka päivä tulla. Niin vähän helpottu sitten, kun muutti ihmisten ilmoille. Niin. Ja sitten niin. Me tuli vielä yhdessä, se oli 2012 vuonna. Elämä meni sitten silleen, että alettiin olla kahdestaan ja lähdettiin hirveästi baareihin, kun Happoradio oli keikkatauolle ja tintattiin varmaan puoli vuotta kahdestaan ihan koko ajan. No mitäpä sitä muuta. Sitten me tuli semmoinen villitys, me lähdettiin katsoa notkeet rottaa ja sitten se vielä lähensi meitä ehkä entisestä. Mm. Ja mulla on oltu tosi paljon kahdestaan ja nykyisin mulla on semmosia kavereita, että oli asia mikä hyvänsä ja muuta, niin kyllä se pitää aina WhatsAppista tai Facebookista jossain ilmoittaa ja soitella ja tietää, että toiselle voi soittaa ihan milloin vaan oli kello 4. Tai mulla ei voi kyllä kello 2 ja kello 3 välissä soittaa. Silloin ei pysty. No ei vaan. Rauno. Mitä te teette autossa? Entä jos se tuntuu tunkeilijalta, vuoteessamme vieraalta? Jos se meidät itkee mielipuoliksi, vallankumous kuudelta? Entä jos se onkin täysi mulkvisti, Herttoniemen Damien, itsekäs ja penseä, riidan siemen ja kumma kiilto silmien? Sitä niin kuulaa silmää, joka vain hoja muistelee!